pieni tyttö, muistan, että äiti teki jatkuvasti käsitöitä. Hänellä oli käsityö mukana kyläillessä, ja niin taisi olla kummallakin mummalla, kun he meille tulivat. Muistan lämpimiä kesäaamuja, jolloin äiti ja molemmat mummat istuivat kotitalomme rappusilla ja leikkasivat vanhoja pussilakanoita ja vaatteita matonkuteiksi. Pihatuvassa meillä oli kangaspuut, joilla minäkin olen kutonut pienen maton. Toivoisin, että omille lapsille jäisi samanlainen muisto äidistä, että äiti oli kova tekemään käsillä töitä. Sillä siitä tulee jotenkin turvallinen ja lämmin olo, sellainen, että äiti osaa kaiken. Käsitöitä on niin monen erilaisia. Oikeastaan koko meidän talokin on tavallaan mieheni käsityötä, sillä hän on tämän talon meille rakentanut. Olen todella onnellinen siitä, että käsityötaito ja innostus on meidän suvussa periytynyt. Koulussa olin ihan onneton käsitöissä, mutta sitten vähän isompana se käsityöinnostus on jostain tullut ja äidiltä on onneksi saanut aina neuvoja. Erilaiset käsityöt ovat meillä niin paljon osa arkea, ettei niitä aina edes huomaa, niin kuin tätä käsin solmittua ryijyä tai äidin ompelemia verhoja. Keskeneräisiä käsitöitä lojuu vähän siellä täällä, lankakeriä, kirjoja ja lehtiä, kaikenlaista.